Moikka! Sä kuuntelet Kahvia ja markkinointia podcastia. Mun nimi on Mirka Helander ja tässä jaksossa me keskustellaan 5 mindset-muutoksesta, jotka on auttaneet mua Instagram-markkinoinnissa ihan äärettömän paljon. Ja tää jakso kannattaa kuunnella loppuun asti, koska tähän 5. muutos on oikeastaan se kaikista tärkein, minkä mä ymmärsin Instagram-markkinoinnissa. Viime viikon jakso sai tosi paljon kehuja. Kiitos siitä, että oot laittanut mulle viestiä, että tykkäsit tuosta viime viikon ensimmäisestä vähän erilaisesta tyylistä toteuttaa podcast-jakso, koska aiemmin ton tyylistä sisältöä mä en olekaan tänne podin puolelle tehnyt, mutta nyt sen teen uudemman kerran, koska viime viikko oli niin tykätty, niin tällä viikolla myöskin samalla tyylillä jatketaan. Eli jälleen kerran mulla on täällä paperi mukana, jossa mulla on tärkeimmät muistiinpanot, eli tärkeimmät ne 5 mindset-muutosta, jotka mä olen tehnyt mun yrittäjyyspolulla, varsinkin Instagram-markkinoinnin osalta, ja muuta valmista suunniteltua ei ole. Eli tää on nyt tämmönen kahvipöytäkeskustelu sun ja mun kanssa. Keskustellaan siitä, että mitkä mindset-muutokset on mulle olleet ne kaikista tärkeimmät Instagramissa. Ensimmäinen mindset-muutos, jonka mä oon tehnyt, joka on ollut ihan äärettömän tärkeä mulle Instagram-markkinoinnissa ja jonka mä oon muuten kokenut kantapään kautta, on se, että sen sijaan, että mä kiinnitän Instagramissa ihan äärettömän paljon huomiota seuraajamäärän kasvattamiseen, mä kiinnitänkin huomiota yhteisöllisyyden lisäämiseen. Eli sen sijaan, että mä olisin Instagramissa pelkästään lisäämässä mun seuraajamäärää, kasvattamassa seuraajia ja keskittyisin vaan siihen yksittäiseen lukuun Instagramissa, niin sen sijaan mä keskityn yhteisöllisyyteen ja yhteisöllisyyden lisäämiseen sillä mun sisällöllä ja ylipäänsä sillä mun somepresenssillä. Ja nimenomaan se luo sille sisällölle myöskin erilaisen tavoitteen ja erilaisen tavallaan semmoisen ytimen sille sisällölle, koska sen sijaan, että mun ykkösfokus olisi vaan seuraajamäärän kasvattaminen, niin silloinhan se mun sisältökin on erilaista kuin silloin, että mä fokusoin yhteisöllisyyden. Sen, että mä olen helposti lähestyttävä, mä olen inspiroiva, mun sisältö on hyvää, motivoivaa, inspiroivaa, niin se on ihan erilainen lähtökohta, kun taas neuroottisesti tuijottaa vaan sitä seuraajamäärää ja kasvaako se ja tuleeko lisää. Vaan sen sijaan se fokus on nyt siinä yhteisöllisyydessä. Ja se on ollut yksi todella tärkeä mindset-muutos sille mun omalle tekemiselle, että mä en ota huomioon tommosia tiettyjä numeroita vaan pelkästään siellä Instagramissa, jota mä vaan tuijottasin sokeana, vaan mä otan huomioon nykyään paljon muutakin. Tästä päästään mukavalla aasinsillalla mindset-muutokseen numero 2, joka on se, että tykkäysten tuijottamisen sijaan mä otan mieluummin huomioon kommentit ja viestit. Sen lisäksi, että mä aiemmin, varsinkin työhyvinvointivalmentajana, mä priorisoin tosi paljon sitä, että no niin, nyt seuraajamäärä kasvaa ja mä haluan enemmän tunnettuutta ja enemmän seuraajia, jotka löytää mut ja tykkäykset pitää olla postauksissa vähintään 100 ja tämmöisiä niin kuin loppujen lopuksi aika turhia tavoitteita niille postauksille, koska ne 100 tykkäysmäärää, ne 1000 seuraajaa Instagram-tilillä, ne ei tuo sulle sitä myyntiä, ne ei tuo sulle sitä tavoitetta, mitä sä sieltä Instagramista haluat, joten sen takia nämä 2 ensimmäistä mindset-muutosta on ollut mulle tosi tärkeät, koska se on mahdollistanut sen, että sen sijaan, että mä tuijotan vaan näitä tykkäysnumeroita, seuraajamääriä, niin mä priorisoinkin sen vuorovaikutuksen, sen yhteisöllisyyden, sen, että ihmiset uskaltaa, voi, kehtaa, haluaa laittaa mulle viestiä, haluaa keskustella mun kanssa, kysyy, kommentoi, sitoutuu, kertoo mielipiteensä. Sen mä oon priorisoinut sen sijaan, että mä tuijottaisin niitä seuraajamääriä tai tykkäyksiä. Nämä on ne 2 mindset-muutosta, jotka mä oon ihan ensimmäiseksi tehnyt ja jotka on myös auttanut mua tekemään parempaa sisältöä, koska se, että mulla on fokuksessa vaan ne seuraajat tai ne tykkäysmäärät, niin silloin se mun markkinointi on semmoista minä-markkinointia. Silloin hyvin usein meillä saattaa olla myös se sisältö semmoista minä-markkinointia, että me kerrotaan, että minä teen tätä ja minä autan tätä ja mulla on tämmöiset tuotteet, mulla on tämmöiset palvelut. Mutta sen sijaan, kun me muutetaan se semmoiseen sinä-markkinointiin, me otetaan huomioon siellä se meidän ihminen, se meidän ihana asiakas. Miten me voidaan paremmin tuottaa hyvää sisältöä hänelle? Miten me voidaan paremmin saada häneen yhteys, vuorovaikutus, saada hänet kokemaan yhteisöllisyyttä, kuulluksi tulemista?
Me vaihdetaan fokus siitä minästä sinään. Kolmas mindset-muutos, jonka mä oon tehnyt, on se, että mä muutin sen ajattelun Instagram-sisällössä, että mä fokusoisin, mitä muut tekee, siihen, mitä minä haluan tehdä. Eli mikä on se mun tyyli olla esillä? Mikä on se mun tapa tehdä sisältöä? Mä sain tuossa yksi päivä hyvän viestin eräältä mun alan toiselta toimijalta, joka on myöskin markkinointialalla, ja hän kysyi, että mikä on saanut mut päättämään valita nimenomaan fokus lyhytvideoihin? Et miksi? Milloin se päätös on tullut ja miksi mä teen lyhytvideoita? Ja se ei ole se videoiden teko ollut sellainen päätös, että nyt minä unohdan kaikki muut postaukset ja minä teen vaan lyhytvideoita, vaan se on ollut se mun tapa löytää, se mun tapa olla Instagramissa. Eli mä en ole kattonut enää muilta, että okei, muut tekee tämmöisiä graafisia juttuja tai jotain hienoja kuvapostauksia tai käy jossain professional-kuvauksissa ja niillä on todella artsit nämä kuvat, koska mä oon yrittänyt niitä. Mä oon yrittänyt tehdä Canvalla hienoja postauksia, mä oon yrittänyt tehdä semmoista jotain, mikä ei ole tuntunut minulta, mutta mä löysin sen minun lyhytvideoista. Ja se ei tarkoita sitä, että mä en tekisi normipostauksia. Sä tuut löytämään mun Instagramista kuvapostauksia, karusellipostauksia ja kaikkea siltä väliltä. Mutta mä oon halunnut tehdä siitä sisällöntuotannosta semmoista, että se on mulle mukavaa, se on mulle hauskaa, se on nautinnollista. Eikä, että mä joudun miettimään joka ikinen kerta, kun mä menen Instagramiin, että ei, taas mä joudun tekemään tätä, mistä mä en tykkää tai mikä ei ole yhtään minua. Mä tykkään olla videolla, mä tykkään puhua, mä tykkään kouluttaa, mä tykkään esiintyä, niin miksi mä en antaisi sen näkyä? Eli löydetään se meidän tapa tehdä. Se on se kolmas mindset-muutos. Ei sitä, mitä muut tekee ja mitä alalla pitäisi tehdä, vaan mitä minä haluan tehdä. Jos se sulle on ne kuvapostaukset, mahtavaa. Jos se sulle on karusellipostaukset, aivan loistavaa, tee niitä. Kokeile ja löydä se sun juttu. Mä löysin oman juttuni Reelseistä, lyhytvideoista, ja mä rakastan tehdä sitä. Ja se ei ole ollut vaan, että no niin, nyt mä teen Reelsejä sen takia, että tavoittaa uutta yleisöä, ja niissä on potentiaali mennä viraaliksi. Se ei todellakaan ole siellä taustalla se, miksi mä niitä teen, vaan siksi, että mä tykkään siitä, ja se on se mun tapa olla esillä. Neljäs mindset-muutos, jonka mä oon tehnyt, liittyy siihen, että mä en pistä enää kaikkea panosta vaan siihen yhteen postaukseen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun mä alan julkaisemaan yhtä postausta, niin mä en ajattele nyt sitä yhdestä postauksesta, että nyt tämä mullistaa mun koko elämän. Nyt se on tämä yksi postaus, josta tulee ne 15 asiakasta ja loppuun myydyt tuotteet. Ja että mä oon poistanut siltä yhdeltä postaukselta sen valtavan paineen. Ja mä oon tuonut sen siihen kokonaisuuteen. Eli sen sijaan, että mä ajattelisin vaan, että nyt yksi postaus, tämä on se avain onnistumiseen, niin mä ajattelen sitä kaikkea kokonaisuutena. Instagram on kokonaisuus. Ja me halutaan hyödyntää sitä kokonaisuutta. Me ei haluta vaan pistää ihan hirveätä painetta sille yhdelle postaukselle, koska silloin meillä monesti lähtee semmoinen täydellisyyden tavoittelu käyntiin. Me ajatellaan, että tämä yksi postaus pitää olla täydellinen. Tällä pitää tulla nyt jackpot kotiin ja tämä postaus on se yksi, joka luo sen kaiken tulevaisuuden ja menestyksen. Ei me haluta aiheuttaa itsellemme semmoista hirveätä painetta sille yhdelle postaukselle. Se sun yksi postaus on yksi muiden joukossa. Se yksi postaus näyttää sulle, toimiiko se, mitä voidaan parantaa, mitä voidaan kehittää. Eli viedään se pois, se hirveä paine ja se hirveä semmoinen onnistumisen pakko siltä yhdeltä postaukselta ja tuodaan se siihen kokonaisuuteen. Ja tämä auttaa myös siihen, että kun mä puhuin niistä mindset-muutoksista, myös niiden tykkäysmäärien katsomiseen ja seuraajamäärään ja myös katsomislukuihin, niin sen sijaan me koko ajan katsotaan vaan niitä yksittäisiä postauksia, katsotaankin kokonaisuutena sitä meidän tekemistä. Se, että sä saat yhden ihmisen laittamaan sulle viestiä, kertomaan sulle sen hänen tavoitetilansa, hänen tämän hetken tilansa, hänen ongelmansa, se on ihan mielettömän iso saavutus. Sä saat 3 ensimmäistä ihmistä reagoimaan sun Instagram-storyihin tai laittamaan sitä kautta viestiä tai kommentoimaan sun postauksiin. Eli muistetaan ottaa se paine pois siltä yhdeltä ainoalta storyltä, yhdeltä ainoalta postaukselta ja katsotaan sitä kokonaisuutena sitä meidän tekemistä, koska se luo siihen semmoisen rentouden ja myöskin semmoisen luovuuden, että katsotaan, testataan, kokeillaan eri juttuja, mitkä siellä saattaa toimia.
Nyt me päästään 5. mindset-muutokseen, joka on ollut mulle se yksi kaikista tärkeimmistä Instagram-tekemisessä, koska mä olen todella nopeatempoinen ihminen ja mä olen semmonen, sä saatat tunnistaa itsesikin tästä ajattelusta, eli mulle kaikki nyt heti, kiitos. Eli tykkää olla ehkä monta rautaa tulessa ja haluaa aloittaa asioita ja haluaa saada niitä tuloksia heti. Mutta kuten ollaan puhuttu aiemmissakin jaksoissa, niin Instagram ei ole semmoinen kanava, että nyt yhdessä yössä tapahtuu se muutos, vaan jos yhdessä yössä tulee se iso muutos Instagramissa, niin siellä on viikkoja, siellä on kuukausia, siellä on ehkä vuosia sitä aiempaa työtä. Eli vaikka Instagram on nopeatempoinen kanava, niin silti tulokset Instagramissa on siinä pitkäjänteisessä tekemisessä. Niin sen takia mindset-muutos numero 5 on maltti on valttia. Ja tämä kulkee myös käsi kädessä ton 4 kanssa. Eli viedään se postaus tai se paine sillä yhdeltä postaukselta siihen kokonaisuuteen. Ja muistetaan se, että maltti on valttia. Se on siellä tulevaisuudessa. Kun sä jatkat, kun sä teet, niin sieltä se tulee. Ja mä lisään tähän loppuun myös extra mindset-muutos. Tai tämä ei ole mindset-muutos, tämä on vaan vinkki. Tämä on ekstra vinkki sulle tähän podcastin loppuun, koska kuten me tehtiin viime viikon jakso tällainen rennolla fiiliksellä, jota ei ole hirveästi suunniteltu etukäteen, vaan nimenomaan tämä on meidän kahvipöytäkeskustelu. Sinä ja minä kahvipöydän äärellä keskustelemassa markkinoinnista. Kahvia ja markkinointia. You get it. Se on se tavoite tälle jaksolle. Joten nyt mun tämmönen ekstra vinkki, joka mulla tuli ihan tässä nyt lennosta mieleen, niin mä haluan jakaa tämän sulle. On se, että juhlistetaan niitä pieniä voittoja. Juhlistetaan. Sulle tulee uusia seuraajia, 1-2 kappaletta, aivan mahtavaa. Ihminen kommentoi sun postaukseen, aivan mahtavaa. Laittaa sulle viestiä, reagoi sun storeihin. Sun joku video saa eniten näyttökertoja, mitä sä oot tähän asti saanut, tavoittaa uusia ihmisiä, tavoittaa sun nykyisiä seuraajia, ihan mahtava juttu. Joku laittaa sulle viestiä, että vitsi kuinka upeat tuotteet sulla on. Tai vitsi mitä ihanaa sisältöä, mä sain hyötyä tästä sun X-postauksesta. Ihan mieletöntä. Koska hyvin usein me ollaan siinä ajattelussa, että lisää mulle nyt heti. Ja me ajatellaan sitä meidän lopputulemaa, mikä meidän tavoite on. Mikä tahansa se sun lopputulostavoite siellä onkaan, niin muistetaan juhlistaa niitä pieniä voittoja, mitä meillä on siinä matkan varrella sinne tavoitteeseen. Koska ne on ihan yhtä tärkeitä. Koska jos et sä nauti siitä matkasta sinne tavoitteeseen, niin ei se tavoitteen saavuttaminenkaan tuu mullistamaan sun elämää. Vaan se on se matka, joka sulle tuo sen hyvän fiiliksen ja ne upeat kokemukset ja ne tulokset. Joten nautitaan siitä matkasta. Ollaan ylpeitä siitä. Sun postausrytmi on 2 kertaa viikossa. Sulla oli todella jähmeä viikko, mutta sä sait postattua ne 2 kertaa viikossa. Mieti, miten hieno suoritus se on. Sua ei oikein huvita tänään mennä Instagram-storiin. Silti sä menit sinne Instagram-storiin. Sä näytit, kuinka sä valmistat sun tuotetta. Sä näytit, kuinka sä oot ollut asiakastapaamisessa. Millaisen palautteen sun asiakas on sulle laittanut. Ihan mahtavaa. Eli muistetaan taputtaa itseämme olalle myös niistä pienistä, mutta niin isoista voitoista, joita meillä siellä arjessa on. Koska ne on tärkeitä ja ne rakentaa sitä menestystä. Tämän ekstra opin myötä ja näiden 5 mindset-muutoksen myötä mä toivotan sulle ihanaa päivänjatkoa. Mä tykkään ihan äärettömän paljon siitä, että sä kuuntelet tätä podcastia. Mä toivon, että sä tykkäät kuunnella myös tätä podcastia. Jos sä haluat jakaa sun kuunteluhetken somessa, niin feel free to do that. Saat merkata mut sinne mukaan, jos haluat. Mirka Helander nimellä löydyn Instagramista. Ja jos sä haluat mukaan meidän upeeseen sisäpiiriin, niin Instagramista löytyy meidän sisäpiiri, mutta sähköpostista löytyy myöskin yrittäjän IG-posti, jonka mä lähetän sulle suoraan sähköpostiin, josta löytyy ajankohtaiset markkinointi, uutiset, uudet tuulet, ne kaikista motivoivimmat, tärkeimmät mindset-muutokset, asiat, opit, mitä sun pitää siellä sun IG-markkinoinnissa ja yrittäjän arjessa tietää. Mä pidän sut ajan tasalla, mä motivoin sua, mä inspiroin sua, joten mä laitan tämän podcast-jakson tonne kommenttiosioon, tekstiosioon, miksi sitä kutsutaankaan, muistiinpanoihin tiedon tai suoran linkin itse asiassa tuohon yrittäjän IG-postin tilaamiseen, niin pääset sen sieltä itsellesi tilaamaan ja saat multa näin ollen postia sitten suoraan sähköpostiisi, jos sä haluat myöskin
podcastista päästä mukaan tänne meidän upeeseen sisäpiiriin, jossa mä laitan sulle itse henkilökohtaisesti sähköpostia. Ne tärkeimmät tiedot, mitä sun tulee tietää. Ja sitten meillä on tietenkin toi upea IG-yhteisö. Ja sieltä nykyään mä tuun tulevissa jaksoissa kertomaan varmasti lisää Instagramin yhdestä uusimmasta ominaisuudesta, joka on lähetyskanavat. Tai kanavat nimellä tunnetaan myöskin. Eli englanniksi Instagram kutsuu sitä broadcast channels, josta tulee sitten suomennoskanavat. Niin kanavat-ominaisuus on myös, jos sulta se löytyy, niin kun sä alat seuraamaan mua Instagramissa, niin siihen seuraa-nappulan alapuolelle tulee se, että sä pääset liittymään tonne mun markkinointikanava by Mirka kanavaan, josta sitten löytyy myöskin meidän toinen sisäpiiri ton IG-postin, sähköpostin lisäksi myöskin, joka löytyy sitten suoraan Instagramista. Siellä mä laitan sulle ääniviestiä, videoita, kuvia, tärppejä, tirppejä, vippejä, vitsejä, siis kaikkea maan ja taivaan väliltä, mitä mä keksin sinne laittaa. Se on meidän oma yhteisö, jossa sä saat suoraa viestejä suoraan multa, joten sekin kannattaa käydä kurkkaamassa, jos sä oot tähän mennessä tykännyt näistä podcast-jaksoista. Mutta mä kiitän sua, kiitos, että oot tänään ollut täällä mun kanssa kahvittelemassa virtuaalisesti. Me jatketaan sun kanssa juttelua tulevissa jaksoissa ensi viikolla. Samassa paikassa. Mahtavaa, että olet ollut tänään mukana. Mä toivotan sulle inspiraatioita sun sisällöntuotantoon ja mukavaa päivää. Moi moi!